Olen Elmo Lakka ja yleisurheilulaji ja pika-aitoa juoksu. Oletko harrastanut muita lajeja? No, yleisurheilun lisäksi telinevoimistelua noin 7 vuotta ja suurin piirtein 15 vuotta pianon soittu. Että mitä urheilu on antanut sinulle? Urheilun kautta on saanut paljon hienoja kokemuksia. On saanut kokea erilaisia tunteita. On saanut paljon ystäviä. Lisäksi on oppinut itsestäni paljon. Itsenäistä työskentelyä vaatii pitkäjänteisyyttä ja sinnikkyyttä urheilun osaltaan. Ja tietty jonkinlaista menestystä on urheiluran aikana saanut vielä toivottavasti tulevaisuudessa paljon enemmän kuin oma urheilu-ura on vielä kesken ja urheilijan polku sitä kautta tarvottavana. Niin toivottavasti vielä paljon rikkaita kokemuksia.